No niin, ja tervetuloa uuteen Minecraft-videoon, ja täällä näin Skeleton XP-farmilla, elikkä silloin kun meikä näytti, kun tuolla on se Skeleton spawneri, niin nyt se on silleen, että sieltä tulee ne Skeletonit, sitten ne tätä pitkin valuu ja tippuu tonne, ja sitten täällä on yksi tämmönen bele-elfi, joo. Kato, että ei ole vielä turtla. Ja sitten tässä on ohjelma. Noin yksinkertainen, kolme riviä. Elikkä se niinku näin monta kertaa hyökkää. Ja se on siinä. Ja, mut kun se on iso, niin se on sama kuin... Se on periaatteessa loputon. Ja, elikkä, niin. Ja sitten enchanttauspöytä. Ja sitten me on enchanttaalukki. Tommonen. Hyvä molemmat 30 levua. Tommonen. Ja toi disjunktion on niinku Red Powerista. Semmonen Endermanin tappaja enchantti. Ja sitten on tommonen. Ja... sen ohjelma. Tulisiko nyt 3, 2, 3? Okei, 23 tähän, katsotaan mitä tulee. Random jouseen. Tänne korjataan se nyt ensin. Hyvä, kun tuolta tulee koko ajan lisää, niin me voisi laittaa 24kin. Okei, otetaan nyt yhtä skeletonia tai kahta. Minä kuulen ne. Kiitos. Ja... Okei. Noin. Mennäänpä ylös. Nähdään, että me on vähän tehnyt täällä hommia. Noin paljon. Täällä on nämä charcoalit unohtunut. Mulla on vähän virtaongelmia. Joo. Mihin se virta oikein katoaa? Kai en täällä mikään kone niinku käyttää. Noin. Katsotaan, että... Ei, tämä. Täällä on... Toi. Joo. Tuolta kaapeli irti. Elikkä tää Cragtekin Industrial Electrolyseri hän tuon aiheuttaa, että... Kun se ei saa tarpeeksi sähköä, mutta se yrittää silti koko ajan mennä, niin... Sit vähän niinku jumittuu. Pitää odottaa, että tuo täyttyy. Mutta, elikkä me käytetään tähän tehdä tämmöset portaat, kun me vähän niinku mietin, että miten meikä toteuttaa tän. Ja sit meikä tänne aloitteli Blast Furnaceen, mutta meillä on loppumateriaalit. Meillä on just limepalloja. Elikkä täällä kun olisi niinku nää tämmöset farmit ja tämmöset, sit meillä on Zunkloaderikin. Ja sitten tässä olisi niinku yksi kerros. Ja sitten... Noussaan ylöspäin, ja tässä olisi niinku toinen kerros, että meillä olisi semmoinen kartano. Ja tämä olisi vähän niinku silleen sen päässä, niinku, että tämmönen, mitenkään me nyt. Niinku jos jotenkin, että se, noin, jos mekin nyt saisi pysytty sulle paikalla. Että se menisi niinku jotenkin tosta noin, no ei ehkä ihan tolleen, mutta... Kuitenkin jotenkin tolleen. Joo. Elikkä semmoista mä olin vähän funtsaillut. Ja... Niin, ja nää basalttia. Basalt
Power Slabeja ja Basalt Poweria saat tälleen. Mä oon tonne paistumaan. No yksi. Niin siitä tulikin mieleen. Okei, editointia. Helpotetaan editointityötä. Noin. Kiitos. Joo. Semmonen. Joo, elikkä sit me kattelin niinku, että tai kun otetaan täältä nyt tämä Marble. Niin Marblea, tai me kattelin niinku Marblesta ja nää lattiat, koska on joku kahtaan tämmöstä. Tämmöstä prikkiä tämmöstä. Mut taas kun kattoo basalttia, niin basaltista on niinku viittä erilaista. Et se olisi sille mukava, jos olisi niinku Marblestakin, no ei nyt ihan välttämättä koplee, mutta olisi niinku esimerkiksi just tää Chiseled ja Power. Mutta kun nää, niin eipä oo. Elikkä mä ajattelen, että tää olisi niinku näistä Marble-prikeistä. Ja niin, ja tietysti meikä hakkaisi sitten nää tästä pois, nää dirtit. Että on nyt vaan tälleen väliaikainen. Ja sitten niinku tääkin ois näistä. Et joo, meidän pitää siirtää kaikki. Ja tästä tietää niinku laskeutuu alas ja nyt et ehkä tää Marble olisi täällä kuitenkin niinku tässä. Se tuntuu jotenkin loogisemmalta. Ja sit niin, niin täällä se olisi niinku tällä korkeudella. Nää farmit sun muut. Ja otetaanpa se nyt tosta noin. Noin. Hyvä tuplaklikki siitä. Ai niin, tuo vaan piirtää tuolle samalle korkeudelle kuin missä toi on, että se olisi silleen mukava, jos se ai niin, jos se tekee tämmöset. Elikkä toi pitää okei, okay, ei näykään näin kaukaa. Elikkä toi pitää niinku ton kokoisen tai tommosen alueen ladattuna, että se niinku no laserit kiertää niitä sun kerreunoja. Todennäköisesti me pitäisi vähän isommaksi alueeksi laittaa se. Ehkä. Mutta minä todennäköisesti kyllä oikeasti enemmän teen tämän talon kanssa niinku off-kamerana, koska se on vaan paljon helpompaa. Joo. Tämä Marplex. Ja minä sille tarkalleen tiedän vielä, että mihin minä niinku teen mitäkin. Mä vaan niinku teen tyrkkä asioita johonkin ja katon miltä se näyttää. Joo. Mutta sama kuin meikä tässä näitä hakkailee, niin mitä tossa oli? Kuvitteliks me, et siinä oli jotain ja sit se katos, kun meikä rikko. Oikeesti me pitää katsoa videolta. Ihan joku kaksekkaa. No ei oikeesti. Aa, mun kakku. Mun kakku katos. Nyy. Aikaisemminhan niitä on pystynyt laittamaan ilmaa. Mut ei näköjään enää. Noissa nyt voin noissa puottaa kakuun sit siitä.
eikä vain kadota mystisesti. Se ei puottanut, joo. Okei. Okay. Ai niin, ja sit muuta viime jakson jälkeen, niin me tästä vähän silleen hakkasin sen yhden kerroksen pois, koska siihen spavanat tähän reunalle, niin meikä spavanas siihen sisällä ja no emme kuollut, mut se on vähän semmoinen, että hetkinen, missä me on. Okei, okay, ihan kun nuo äänet on siellä äsken jotakin pukannut. Joo. Joo, mutta minä nyt haluan vähän tänne säällä tätä. Elikkä tässä kun on tämä, niin totta kai kiertää sitten ympäri. Et jos tässä olisi niinku semmonen vähän niinku pien siipi, tai semmonen niinku semmonen. Että no, minun pitäisi hakata noin kumipuut muutenkin pois. Taas. Onks mulla kirvestä? No, ihan sama. Pitäis varmaan käydä enchanttaamassakin tämä jossain välissä, mutta no, ei se nyt niin merkitystä oo. Tää on oikeestaan sillä muuta. Joo. Kun lapiotahan ei nykyisin enää voi. Sanoin. Tätä ei pitäisi pystyä käyttämään. Mutta varmaan käy sammuttanut laserit. Okei. Okay. Musta tuntuu, että toi Forge tai joku vähän sotkee tätä. Okei, okay, no. Laitan toi tonne. Ja heitän nää putkit tänne jonnekin. Hyvä, kun mulla on kaikki tää, niin sit mä en oo jaksanut järjestellä niitä mitenkään, sit mä oon vaan tunkenut niitä jonnekin. Elikkä tässä olisi niinku joo, siis meikä tarvii erittäin paljon lisää marmoria. Noin. Niinku joku tommonen. Joo, niinku tommonen toi. Et tässä on sit semmoset korkeat ikkunat. No, hakataan nyt nää kaikki muutkin tästä. Joo, tän ei pitäis toimia enää, mut en valita. Ja sit meillä on näitä Forestryn pukipuita. Okei, okay, lumiaura. Ko siis noi
partiklet ei oikein täsmää tuohon lehtiin. Ja sit kun muutenkin kun nää kasvattaa, niin siinä on jotain ihmeen lankkutekstuureja välillä noissa lehdissä. Ja sit niin jos pyynyt saplingin bonemiilaa, niin se ei kuluta sitä bonemiilia. Jep. Mä olen ihan varma, että kuluttaako tästä durabilityä. 445. Hetkinen. 448. Eikö se ole 445? Okei, elikkä nytten 448. Okei, vaan olisiko se 455? Saatto olla. Nukutaan ja sammutetaan nuo ärsyttävät laaserit. Onks tää missä tilanteessa? Okei. Okay. Noin ja... Tää on noin tonne, että voi polttaa noin ja... Noin tonne ja... Niin ja siis näitä saplingejä, niin näitä löytää... Näissä on vissiin joku, tai Foresterissa on joku puun risteyttämisjuttu tai semmonen tulossa, tai sitten se on tässä, mä en oikein tiedä, pitäis vähän tutkia enemmän asiaa. Mutta ne laserit. Ja mitä se auronautia tonne ulos tekemään? Okei. Okay. Tuo tyyppi on kusel. Se on kusel tonne lumipenkkaan ja... Yeah. Okei, okay, nyt se näkyy, että tuli valmiiksi. Semmonen aurakuski tällä kertaa. Mainausta oikeesti. Ja sitten niinku puottaa monta erilaista saplingia. Mitä eroa näissä on? Okei. Okay. Ne ei ollu jostain sitä kääntynyt, mutta... Niinku... Mitä eroa näissä on? Tää on tätä jotain öljyhiekkaa ja tää on tosta, mikäs oli, Trains and Zeppelins modista muistaakseen. Tai joku semmonen. Et se on niinku öljyhiekkaa tai semmoista ja sit siitä saa niinku tehty dieseliä. Pitäis vähän tutkia sitä Zeppelinin tekoa jossain välissä. Siinä on, mehän kattelin sitä silleen, että siinä on joku semmonen niinku tutkimussysteemi. Pitäis vähän sitä katella. Ja tutkimuksesta puheen ollen miettää vähän tuota Tomcraftinkin juttuja. Päästään, että mekin just Cauldronin ja sen tutkimuspöyvän tein, mutta emme oikeesti. Me niinku yhden reseptin. Tai yhden asian tutkinut. Mikäköhän se oli? Se oli ihan joku perus. Niin.
Ai niin joo. Mä noihin viimeksi näyttää. Mikä teki uuden ohjelman? Tuolta. 4 tommosta ja 1 tommonen ja tää siitä bonemiiliä ja tungetaan nyt toi tonne ja noin tonne. Niin paljon erilaisia säplikejä. Elikkä tää on oikeastaan periaatteessa miten kaksi ohjelmaa. Elikkä pam. Tää tämmönen puu, mitä tuolla kasvaa. Niin tän list. Elikkä me ollaan puu ja puu foil. No, toinen vaan hakkaa sen ja toinen käyttää sen niinku foiliksi. Elikkä jos niinku me ollaan nyt polttoaine vähissä. Siinä on aika paljon tuota fueli. Niin tossa puufuelilla, niin se hakkaisi tämän puun ja sitten käyttäisi kaiken tämän ruokkimiseen. Ja sitten ihan vaan tuolla puulla, niin se vaan niinku keränne. No, otetaan nyt puufuel, koska mulla ei ole nyt kummastakaan pulaa, mutta ei tosta haittakaan. Elikkä, tova menee. Ja tai katsotaan sitä ohjelmaa sit, kun se tulee takaisin. Jos tuonne menee tuonne ylös ja sitten se tulee alas. Elikkä, niin. Jos näköjään jetpack ladata. Tänne vähän tätä marplea. No pitäis ehkä seinät saada tehty jossain välissä, niin tää ei ois niin omituisen näköinen tämmönen leijuva alusta täällä. Ja sit me pitää noitakin siirtää. Just sopivasti. Ja noin. Ja nyt se lähtee menemään alas. Ja yksi tämmönen puu tuottaa semmoset 2,5 stackia puuta suunnille. Niin kuin nyt nähdään, että tää nyt tuottaa vähän yli 2,5, ehkä joku 2 stackia 40. Katsotaan, kuin lähelle menee arvaus. 2-3 stäkkiä. 3 stäkkiä. Vähän yli. Vähän menee yli. Mut keskimäärin semmosesta 2,5-3 stäkkiä vähän päälle. Niinku tää nyt menee oikeastaan 3,5. Aika lähellä ainakin. Elikkä tää nyt, kun tää saa hakattua. Noin. Noin. Elikkä se meni tosta 22-4-50 2-5-5-7-7. Tietysti se käyttää vähän polttoainetta tän hakkaamiseen, mut se kuitenkin jää plussalle. Pitäis ehkä vähän kirjoittaa silleen, että se niinku näyttää sen foilin määrän ennen kuin tuo on valmis. Tai siis ennen foilaamista ja foilaamisen jälkeen. Tehdäänpä silleen. Okay. Edit puufoil. Elikkä niin, tää niinku kirjoittaa tuonne muuttujaan, että kuin paljon se meni ylös ja sitten se tulee sen verran alas. Ok.
kirjoitetaan vaan. Frite-virte. Frite. Joo. Foil level. Nyt se kirjoittaa sen ja ennen fuolaamista ja fuolaamisen jälkeen. Laitetaanpa tää nyt menemään. Niin tää mahtuu sitä puu. Vaikka tää. Nyt tuli vähän pienempi puu, mut no ja. Puu fuelle. Okei. Okay. Katsotaan tätä sit kohta. Yleensä me vaan heitän nää saplingit tähän tonne generaattoriin. Et me eikä ajattel tehdä semmosen systeemin niinku, että mihin pystyis heittää mitä tahansa palaavaa. Ja sit niin niinku roskis. Et jos sinne heittää jotain palaavaa, niin se menis generaattoriin. Niinku hyödyksi. Mutta niin. Ja noin. Basalttia me kyllä nyt tarvii. Me tarvii marblea. Mitä mulla onneksi täällä onkin jonkun verran. Joo. Ne laserit. Noin. Joo, elikkä mä mietin, että jos tässä olisi niinku että tää niinku ei oo tää. Mihin mä muuten tunkin ne basaltit? Vai poltiks me vaan yhdestäkin? Mä nyt ihan pihalla. Joo, poltiks me vaan yksitäkki siellä? No ja, saattoi olla. Mikä? Niin, elikkä. Toi. Joo, toi on näköjään valmis, pitääkö katsoa. Elikkä meillä olisi niinku tästä tämmönen ulkoreunus. Menee. Et minkä kohdalla se seinä sit niinku ois. Että me olis niinku. Ei. Vaan. Tai. Yrittää vaan tekee päätöksiä. Kun me mietin, että jos tässä olisi ikkuna ja sitten tässä menisi tämmönen tolppa. Vai olisiko sitten niinku tälleen? Niinku tommonen seinä menisi siinä. Emme tykkää tommosesta. Se olisi niinku tämmönen tolppa. Tolppa menisi siinä. Ja sit tässä menisi ikkunaa. Elikkä jos se olisi niinku tän korkunen.
Ja... Sitten jos mulla tässä menee ikkuna... Mitäkään mä muuten tekisin ton? Pitää miettiä. Vilkaises tota. Paljonko siinä on? Paljon siinä on? Siinä on. Okei, eli se oli 25485 ja sitten se meni 28065. Eikä kyllä se nyt semmoset 3,5 tonnia tuotti. Pyöräisesti. Ja kun mä tein ton tolleen, niin toi olisi pitänyt muuten edit puffuel. Mitä he vaihtaa tänne. Print. Ja sitten tähän ihan vaan. Noin, että se niinku tekee uuden rivin. Nyt jos meikä ihan vaan puffuel. Se vähän pyörii siinä. Noin. Nyt se on parempi. Niin ja tosta Turtle-ohjelmoinnista muuten, niin kun mä olet on kysynyt multa silleen, just niinku jotain niinku tarkempia neuvoja siihen, niin mä ajattelin, että meikä tekee semmosen jonkun minisarjan tai tutoriaalisarjan tai semmosen, että missä meikä niinku neuvoo vähän just nuo perusjutut. Niin, että jos toinen tulppa olisi tässä. Ja sit niinku tässä menisi se ikkunalasi. Se vois varmaa olla ihan siisti. No, että tällä jetpackillä on vaikee. Noin. Ja sitten kun se menisi tässä näin, niin... No ainakin nyt tähän asti. En ole siis kovin paljon miettinyt tätä, että minkälaisen minä tarkalleen teen. Joo. Ehkä sitten jos se niinku... Seuraava olisi tässä. Eikä sitten niinku tossa olisi semmoset ikkunat. Ja. Joo. Tää no, ehkä mä käänsin heittää nää saplingit tonne. Joo. Laa, tämä. Tikut poltetaan. Päässään nistero. Noin. Okei, okay, joo. No, sillä aikaa kun... Noin nyt palaa tuolla. Niin. Elikkä, miten me ajattelin vähän niinku tehdä tätä? Ai niin, se jetpack on siellä. Eikö se on mun inventorus? Niin... Mennä tänne. Et niinku meillä olisi silleen semmonen katto, missä niinku... Tai mikä, miten me sanon? Semmonen pieni niinku kattohuoneisto tai semmonen.
missä olisi niinku oikeasti nämä sähkön tuotanto, koska tai semmoinen osittainen sähkön varastointi. Koska siis mä ajattelin, että meikä käyttäisi paljon tulee tuulivoimaa, koska se on suht edullista kuitenkin. Ja sit niinku siellä olisi niinku semmoista varastointia. Ja sitten meillä on semmoinen niinku keskusvarasto siellä jossain kellarissa, että me ajattelin, että totta kai meillä on tuossa ydinvoimaa ja vesivoimaa. Ja sitten me vähän mietin, että ehkä voisi semmoisen pieni biovoimalankin tehdä. Joo. Ja sitten niinku meillä olisi siellä semmoinen keskussähkövarasto. Semmoinen, että niinku... Niin. Valitettavasti tämä ei se energia, kun ei toimi ihan samalla tavalla kuin Red Power, niin se nyt ei onnistu ihan niin helposti. Et Red Power onnistuu silleen paljon helpommin, kun siinä niinku, se niinku tasoittaa sen koko systeemin automaattisesti. Mut joo. Elikkä vähän niinku semmonen idea minulla ois. Ja sit totta kai minulla olisi kaikki mahdolliset koneet. Etenkin kun Correctekistä tulee nämä kaikki. Industrial Grinderi, Blast Furnace. Onkohan Saumillekin samanlainen, mutta nämä on semmosia moniblokkirakennelmia. Niin. Okei, okay. No kuitenkin. Niin kuin aina, niin muista tykätä, kommentoida, suvata niin edelleen. Ja nyt kun niitä rakettejakin saa ostella, niin... Mut niitä ei saa silti vielä ampua. Muistakaa se. Mä jo eilen kuulin, kun jotkut ampu raketteja. Muistakaa. Ja muistakaa, että tähtisyydettikut on kielletty alle 18-vuotiaalta. Siinä kyllä ei oikeesti mitään järkeä. Mut joo, tän olisin vähän järkeä, mut haulikkoa saa käyttää 15-vuotias. Joo. Okei. Okay. No. Hei.